tarkoitan äijä koskea pikku iso. No, hän tuo, mutta eihän tuo Kukkolan koskea iso. Ajois. Uudafosseni taitaa olla tämä paikka. Näyttää vähän niinku kuulta, mutta mä helvetin otti tuonne. Mä tuon tien on tehty. Täällä tulee tosi vedes. Olisiko tästä parikymmentä kilometriä? Miksi nyt jää tikeistä? Aika lähellä. We'll be right back.
aika hyvin tässä pystyy kävelemään tässä lumeen päällä. En tiedä, kantaisiko tämä pemaaria. Tässä olisi aivan hyvä hiihtää. Norjan vuonna. Tuolla takana näkyy pikkusaari viikko. Tuo on
poroaitoja kävi. Kahdeksan tiellä ja kartan mukaan tämä piti olla päällystetty. No, kyllähän tämä on päällystetty ja vielä kivillä, mutta vähän liian isoilla. Oho, voipa mennä nurin. Tässä nyt tuli aikamoinen kivikko vielä ylämäessä, että kyllä siinä lämmin tuli. Mutta mulla olikin onneksi vasta pikkusen kylmä, että nythän se tasoittuu. Nyt vähän jäähytellään ja jatketaan matkaa, että olisiko tästä joku kilometri kaksi, niin tulee 5-2 tiellä. Yksi asia, mikä ihmetyttää täällä Islannissa. Täällä on vaikka kuinka paljon koskia, joita ei ole valjastettu. Tämäkin olisi helppo valjastaa. En tiedä montako megawattia vai antaisiko peräti gigawattia. No niin, arvoisat kanssajutajat siellä kotona sohvan nurkassa makaavat. Nyt ollaan Kerlingarfjöl, tämmönen paikka tässä näin. Tästä nyt on about rallaa johonkin tuohon suuntaan parikymmentä kilometriä, yksi jäätikkö. Höfsnajökkoli taitaa olla nimeltä. Heille vettinä on vaikeita lausua nämä paikalliset nimet, mutta täällä on ainakin soraate. Ja nyt on tämmönen vähän niinku kevyempi kenttävarustus. Suojat tässä ollaan ja sitten tämä matkassa kulkenut pompeeroksen liivi.
No niin, matkalla taas Islannin keskiosi Nyruitti on paikan nimi. Tuossa nyt on pikkusen haastetta tuossa vesistön ylityksessä. Täältä ollaan laittaa kaijaa. No niin, olisiko tämä vesistön ylityskurssi sitten tänne? Tämä kulma, tässä on kaksi vesistön ylitystä, tämä näistä pahkin on. Tuossa katsoin reittiä. Tämä loppupätkä, kaikista kovin virta, että häätyy nyt katsoa, että mistä kohtaa aijaa. Ja toivottavasti ei kastu muukko kengät. No niin, se on etukäteen kahlattu molempiin suuntiin. Ja nyt lähdetään kokeilemaan, miltä se on. Yes, yes.
Yes!
Nyt täytyy katsoa vaurio, keulo suu niin pahoin, että... Tässä on näköjään Nupin varusteiden kuivatus, samalla MC Huutelta saamia maukkaita, retkikaavia, kuumana kyllä tänne näpinäliin. Loppuu tämäkin hauskuus, 6 päivää nyt ajettu näitä sorateita täällä Islannissa ja 3 lautalla Tanskaa ja samalla piin tässä taukoa. Lämpötila ehkä parikymmentä astetta pikkasen tulee, ettei juuri merkitä. Tuossa nyt on alupaita kuivamassa, että se oli aivan kestävä. No, saippua tuli matkassa, niin nähdään tuolla kenttä. Mistä pyykikoneet käyntiin ja pesaa. Tuollahan lautassa, tässä nyt on pyöriä. Pemaari puolalainen, entiä saksalainen, Afrikatrini saksalainen, Susuki saksalainen, saksalainen, belgialainen, Aadava saksalainen, saksalainen. Ja siinä on minun pyöräjä, mikä näkyy. Offroad little bit, ranskalainen, sveitsiläinen. Italialainen, saksalainen, Slovakia, saksalainen, Itävallasta 2 pyörää.